Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja kovan tason kännykkä minulla on. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja parempaa kännykkä tiedä mä en. Minun kännykkäni maksoi 5 tonnia, sillä puhun joka päivä 5 tuntia. Kännykkäni on nimeltään Ericsson, mulle suuren hauskuuden se näin tuonut on. Hehe. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja kovan tason kännykkä minulla on. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja parempaa kännykkä tiedä mä en. Kännykälläin puhumatta malta olla en, sillä se on hieno peli hintansa nähden. Toimintoja riittävästi muuta kaipaen, kavereille soittelen iltapäivisin. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja kovan tason kännykkä minulla on. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja parempaa kännykkä tiedä mä en. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja kovan tason kännykkä minulla on. Mä oon kännykkämies, mä oon kännykkämies, ja parempaa kännykkä tiedä mä en. Ja parempaa kännykkä tiedä mä en. Ja parempaa kännykkä, parempaa kännykkä, parempaa kännykkä tiedä mä en. Tiedä mä en, tiedä mä en. Ehehehe, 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 no ehehehe.